Se meni sinne raskaamman puolelle sulla nyt. 1,7. Vantaan yö ei ole turvallinen. Täällä näitä riittää. Sä puhunut just niin monta kertaa, kun tarvii tarkistaa. Tämä rattijuoppo yritti päästä heti kärryttyään sopimukseen poliisin kanssa. Hän suostutteli, että jos tämä asia voitaisiin jotenkin unohtaa. Ja sitten pysäytetään ammattiautoilija, joka ensi töikseen tuskailee sitä, että kuorma on päällä ja se pitäisi aamulla lähteä viemään. Kukas se nyt sitten vie, kun näin kävi? Luotit tuuriin ja onni pettinyt, vai miten se tällä tavalla kävi? En mä luottanut mitään tuoria, mutta mua vitutti niin paljon elämäntilanne. Mun elämäntilanne on niin päin vittu ja mulla on ihan sama vittu. Saman tekevä vaikka joku jää alle ja menettää henkensä? Ei, mä en ikinä voi semmoista tehdä, mutta mun oma, että mitä mulle itselle tapahtuu, se on ihan sama tekevä mulle itsellä. En mä ikinä halua muille pahaa. Auto törmäsi katto edellä rajusti mäntyihin. AV selvisi vähäisin vammoin ja käveli kotiinsa nukkumaan. Autossa mukana ollut MJ jäi puristuksiin istuinten väliin ja oli aamulla löydettäessä kuollut. En muista minne ajoimme, en muista kenen autossa olin, kertoo AV. Minulle kerrottiin toisen kenkäni löytyneen auton luota, josta päättelen olleeni mukana kolarissa. Onnettomuuspaikka Mäntsälässä. Kuljettaja J.N. kuoli veren hengittämiseen ja tukehtumiseen. Lisäksi hänellä oli kallonpohjan vaikea-asteinen murtuma, pehmeän aivokalvoston alainen verenvuoto ja ydinjatkoksen ruhjoutuma aivoruhjeineen. Puoli pulloa koskenkorvaa, 5 viina-annosta ravintolassa ja puolet salakauppialta hankitusta pöytäviinapullosta. Mä sanon, että ei. Koota nyt ymmärrät, että me ollaan otettu viinansa. Älä saa puhu mitään, että on ennen käynyt autoja. Kaveriltasi jäi perhe? Juu, siltä jäi yksi poika ja vaimo ja varattu maa kotiin. Ja kyllähän se vieläkin mua koskee aika paljon nyt. Tässä on rattijuopon tilinpäätös. Kuljettaja oli yli 2 promillen humalassa. Useiden aikaisempien rattijuopumusten seurauksena hänellä ei ollut ajokorttia. Henkilöauto ajoi jarruttamatta kolmion takaa täysperävaunullisen kuorma-auton eteen. 4 ihmisen kiire on nyt lopullisesti päättynyt. Mä olin lentänyt sitten sen konepellin päälle ja konepellin päältä sitten vasemman pyörän alle. Milloin te pääsitte hoitoon? Hän veti mut sinne piiloon, ettei kukaan muu varmasti niin näkisi. Tuli sitten hakemaan. Muut on nostanut Merson takakonttoon. Siellä otettiin sitten verikokeet, niin 3,4 oli promilleen silloin hänellä. Te olette pysyvästi vammautunut. Olen jo, 100%. Millä tavalla tämä rattijuoppo joutui korvaamaan tämän tekon? No hän sai 1950 sakkoa ja korttihyllylle 3 kuukautta. Te, Viljo Vertanen, kerrotte, että auto hurjasteli ja surmasi vaimonne ja 2 lastanne. Minkälainen autoilija oli kysymyksessä? No, tämä oli jo useamman kerran. Ja hänellä muistaakseni hän oli kortti silloinkin hetkellä Mustasaaren nimismiehen takana. Te kirjoitatte tässä kirjeessänne, että hän sai 10 kuukautta ehdollista, ei sakkoja eikä korvauksia. Ei. Eli tämän mukaan ihmishenki on 3 kuukauden ja 10 päivän ehdollisen arvoinen. Näin mä laskisin. Se on ihan oikein laskettu. Ja sitten kirjoitatte, että kun teidän asianajajanne vaati teille korvausta, niin vakuutusyhtiö määräsi teidät mielentilatutkimukseen. Miksi? Joo. Sitä en tiedä minkä. Sen takia vissiinko vaarin korvausta.
Niin te sanotte täällä kirjassa, että yhtiö ei voinut käsittää, että tällainen tapaus voi koskea ihmisen mielenterveyteen. Ei. Ja sitten päätätte tämän koskettavan kirjeenne seuraavaan asiaan. En kirjoita tätä sillä, että haluaisin rahaa, vaan siinä mielessä, että yhteiskunta tulisi huomaamaan, kuinka väärä liikennelaki on. En minä mitään rahasta, mutta vaan kun mä katsonut, kun ne saa niin vähän, vaikka ne ajaa jonkun päälle. Mä nostin vaimoa, se oli selkäranka poikki. Toisaalta oli puoli päätä pois lapselta. Se oli torstai-ilta, kun minä olin keittiön puolella ja meinasin laittaa tulet hellaa. Ja samalla Tarvajärvi kuuluttikin, että alkaa laatikkoleikkiä. Minä ajattelin, että mä katson sen ensin ja menen sitten vasta laittaa tulet. Ja ehkä siinä meni 3 sekuntia, kun mä istun kammarissa nojatuoliin, niin silloin paukahti. Kaikki lensi, seinät lensi, kirjakaapit, televisio räjähti, puhelimet lensi. Ja katto putosi, pahvit kaikki katosta mun päälleni. Ja sitten tuli semmoista hiljaisuutta ja sitten mä nousin ylös ja kävelin hiljaa sinne ikkunan katsomaan, että mitä on tapahtunut. Ja mä näin, että siinä oli kuorma-auto. Ja sitten mä sen tajusin, että se oli tullut mun kotiin, niin se kuorma-auto. Ja sillä rattijuopulla oli 2,4 promillea alkoholia veressä, kun hän tuhosi minun kotini täydellisesti. Sen minä vaan kuulin, että hän oli sanonut, kun oli tullut autosta, että nyt taisi tulla konkurssi. Millä tavalla te suhtaudutte tähän vahinkoa kärsineen eläkeläisen kohtaloon? Liikuttaako se teitä? Kyllä siitä nyt on vaikea sanoa mitään, mutta niin kauan kuin vakuutusyhtiöt on mukana, vakuutusyhtiöt ne kyllä hoitaa asiat. Jokaisesta asiasta pitäisi yrittää oppia jotain. Sen takia mä teitä haastattelen, vaikka tämä tilanne varmasti ei ole miellyttävä. Ihmiset oppii tästä teidän kokemuksestanne jotain. Mitä te opitte itse? Että tietysti pitää olla aina apuri mukana, kun on liikkeelle autolle. Ja justiin tämmöisiä tilanteessa pitää olla yksi auto, kun lähtee vähän edessä, että katsoo, että onko tie selvä, että vai onko siellä joku ansa taas tai jotain mätänä. Kauanko sä oot ajanut alkoholin vaikutuksen alaisena? 17-vuotiaasta asti. Milloin sinulla viimeksi oli ajokortti? Ei ollut koskaan. Eli se, että kun ihmisellä ei ole korttia, niin se ei estä ajamasta. Ei se estä. Mä kysyin sen takia, että tätä ajokortin poisottamista pidetään yhtenä keinona, jolla voitaisiin torjua rattijuoppoutta. On vähän huono keino. Mistä saat autoja näihin ajoreissuihin? Minä olen aina ostanut. Tuossa mulla on nytkin latuska pihassa tuossa. Minä ostan. Minulla on sairautta tämä ajaa. Mulla on mennyt tavaksi. Kun mä vielä sinulta tiukkaan näitä keinoja, millä tämä tilanne nyt voitaisiin saada hallintaan. Siis onhan tämä järjetön tilanne. Sulla on nyt 51 käryä. Niitä tulee jatkuvasti lisää. Jonain päivänä tapat jonkun. Saat kuin aikapommi. Pitäisihän tämä nyt jollain tavalla kyetä hallitsemaan. Ei se riitä perusteluksi, että sä sanot, että sä oot sairas tai sua on ymmärretty väärin. Minkälainen keino se olisi se, että auto otettaisiin pois? Se rikoksentekoväline. Minä en pidä rikoksena humalassa ajamista. En pitää. Koska olen hyvä ajamaan, en ajan koskaan kolaria. Ajan vaikka pyykkinarua pitkin 3 promillen humalassa, mutta jos kaikki ajas täällä humalassa, niin, ei siitä tulisi. Ei siitä mitään tulisi. Ei mitään tulisi.
14 päivän päästä on vapun aatto. Vapun viettoon voi viritellä asenteitaan esimerkiksi katselemalla kuvia siitä, miten viina vie puita päin. Jakso ei sovi lasten katsottavaksi. Niille aikuisille, jotka ottavat viinapäissään riskejä, kuvilla sen sijaan voi olla elämää pidentävä vaikutus.